Hello kaikki. Nyt on kyllä mielenkiintoista aikaa. Mietin just äsken. Tätä ihmiskohtaamisessa tapahtuvaa sellaista. No, ihmisillä on niin helposti semmoinen negatiivinen tapa kohdata toisensa. Mistä ne negatiiviset tunteet purkautuu tai tulee? Ylipäätään maailman kohtaaminenkin on välillä negatiivista itse kullekin, kun ei haluaisi olla siellä, missä on, tai kun ei saa sitä, mitä tahtoo. Ehkä siinä ihmiskohtaamisessakin se on just se, että koittaa saada sen toisen tajuumaan sen oman, mitä itse ajattelee asiasta. Tai jotenkin. Ristiriidat harmittaa. Se on just tää epäharmonia on. Oli se sit niinku sitä, että ei ymmärrä sitä toista tai ei ymmärrä jotenkin. Tai se toinen ei ymmärrä sua. Semmoinen irtauden tunne. Että niinku asiat ei ois jotenkin, asiat ei ratkee tai jotain. Semmoisesta negatiivisuus tulee. Ja mä mietin just tätä, että miten asettaa niitä omia rajoja, että miten paljon niinku astuu toisen tontille ja ikään kuin vähän niinku vaikuttaa toiseen. Niinku vaatiminen ei ole hyvä juttu tietenkään, mutta kyllä me mun mielestä saadaan niinku avautua toisillemme ja sitä kautta vaikuttaa toisiimme. Ja sitä se ehkä onkin, että jotenkin se positiivisuus on jotenkin sellaista, että vaikka kohtaisi jotain energiaa, mikä tuntuu itsestä silleen negatiiviselta, niin myöntää sen, että en mä ymmärrä sitä niin ihmistä täysin. Mä näen sen niin energian, mä ymmärrän sitä jokseenkin jonkun verran, mutta mä oon kuitenkin niin ihmisenä niin eri ihminen ja niin ikään kuin sen asian yläpuolella. Niin silleen, että mun energia on sen asian yläpuolella. Ja niin kuin mä tarkoitan, en silleen, että mä olisin parempi ihminen, vaan mä oon parempi ihminen itselleni. Koska mä tiedän itselle, että mikä mulle toimii. Niin sit voi myös niin kuin jotenkin elää siinä itsessään tietenkin. Eli niin kuin se oman kehon kautta kertoo sitä omaa tarinaa omassa hengityksessä ja äänessä ja värinässä. Niin kuin omassa niin kuin mielessä ja tunteessa. Niin, ja ajattelussa jotenkin, että eihän niinku, joo. Se vaan jotenkin tuli mieleen silleen, että vaikka joskus joku ihminen häiritsisi, niin jos itse pysyy erossa siitä, että ei niinku tee sitä negatiivista ajatusta jotenkin siitä toisesta, että se toinen niinku. Jos tästä tulee tää, että ehkä joku jotenkin, että me helposti tullaan jotenkin niin just tuomitsemaan toinen ja jotenkin kyseenalaistamaan se, että maailmassa voisi edes olla mitenkään sellaista oikeata ja väärää. Se on kyllä hyvä juttukin, että me mennään niin kuin aina silleen ylöspäin niin kuin hyvässä olossa jotenkin, että en mä tiedä, mitä mä koitan selittää, mutta joo. Se vaan, että jos on eri mieltä jonkun kanssa, niin sit voi niinku
tietyllä tavalla kohdata sen ihmisen ja kuitenkin olla eri mieltä, että ei tarvitsisi niinku, niin. Mielenkiintoista. Mitä onkaan niinku lempeys ja sitä mä nyt tutkin. Se on mielenkiintoinen tutkimuskohde, koska mä koen, että on tosi tärkeä kohdata ihmiset, niin jotenkin antaa ihmisille tilaa olla ja niin kuin oppia kuuntelemaan ja niin kuin kohdata ihmiset. Niin kuin. Vaikka niin, ilmaisukin on tosi tärkeä. Kuitenkin, niin. Ihanaa päivää kaikille. Muistakaa pitää hyvää oloa ja venytelkää ja tehkää kaikkea, mistä tykkäätte ja vähän välittäkää turhista murheista. Ja, aina kannattaa nähdä mieluummin potentiaali kuin se menetys. Kaikki on niin hyvin oikeasti. Kaikki on niin mielenkiintoista ja mystistä ja kuitenkin jotenkin on tuttua ja turvallista silleen tietyllä tavalla, että me ollaan ihmisiä. Lapsetkin osaa puhua ja ilmaista itseensä. Mitä me ollaan kadotettu, kun me niin kuin, tehdään sitten niin monimutkaista joskus. Onks mä nyt sit negatiivinen, kun mä ajattelen, että ihmiset on negatiivisia? Mielenkiintoista. Toi on kyllä jännä. Koska en mä todellakaan halua olla negatiivinen tai ajatella, että ihmiset olisi negatiivisia. Ei ihmiset mun mielestä kai ole negatiivisia. Ihmiset on ihan ihania. Siinä missä ne on, mitä ne on. Niin kun, vai jos mä katson vaikka eläimiä, niin nekin on ihania. Vaikka ne tekee ihan brutaalejakin asioita joskus, mutta silti ne on kauniita ja olentoja. Et kyllä, vaikka haluisikin muuttaa asioita, niin silti voi nähdä myös sen kauneuden siinä, että mitä se asia on tällä hetkellä. Ei se mun mielestä ole rumaa. Mikään ei ole rumaa. Elämä on ihan kaunista. Joo. Kiitoksia, kun jaksoit kuunnella koko höpön löpön. Jatketaan tätä mielikuvitusmaailmaa. Koitetaan saada tehtyä siitä parempi meidän mielikuvituksella. Vaikka se onkin henkilökohtaista ehkä jotenkin. Kiitos.